Tervetuloa lämpimästi mukaan tietoiskuun romanssihuijauksen ABC, ilmiö, vaikutukset ja tukipalvelut. Mun nimi on Helmi Korhonen, mä oon pääsuunnittelija Nettideitti Turva-hankkeessa ja mä itse tulen Sospet-säätiön puolelta. Mä aion hieman kertoa vähän tästä romanssihuijauksesta ilmiönä, hieman myöskin vähän semmoisia suuruuslukuja ja yleisyyttä, tietysti myös niitä vaikutuksia ja seurauksia tälle romanssihuijauksen kokijalle. Hieman annan myös semmoisia tunnistamisen vinkkejä. Kerron vähän, että ketä nämä romanssihuijauksen uhrit tai oikeammin kokijat, kuten me heitä kutsutaan, niin ovat. Ja sen lisäksi kerron hieman tästä kokijan toipumisen polusta ja siihen liittyvistä mahdollisista tukipalveluista. Ja lopussa kerron myös vielä hieman muutamia mahdollisuuksia, mitä me Nettideitti Turva-hankkeessa kehitetään ja tarjotaan myös ammattilaisille tueksi. Halusin aloittaa tämmöisellä otsikkopoiminnalla. Nämä on hirveän mielenkiintoisia nämä otsikot ja nämä kertoo tosi vahvasti siitä, että miten me mediassa jotenkin käsitellään romanssihuijausten ilmiötä. Nämä on aika kohtalokkaita ja jotenkin tämmöisiä tunnepitoisia. Kokkolalainen Auervaara huijasi naisilta yli 1,5 miljoonaa. Romanssin nälkäisiä naisia huijattu Lapissa. Oli kohtaloni, että avasin sen viestin. Ja todellisuudessa kuitenkin, tämä on jotenkin hirveän mielenkiintoinen tämä median tapa käsitellä tätä teemaa, kun me puhutaan romanssihuijauksen ilmiöstä, niin me herkästi nostetaan ikään kuin sellaiset yksittäiset kokemukset ja yksittäisen ihmisen näkökulma esiin. Mediassa myös tämä helposti värittyy tämmöisen rakkauden ja romantiikan kaipuisten naisten haasteeksi, jota romanssihuijaus totta kai pieneltä osaltaan on, vaikka se ei kuitenkaan riitä kuvaamaan ja katsomaan koko sitä ilmiötä. Todellisuudessa, kun me puhutaan romanssihuijauksesta, niin me puhutaan itse asiassa yhteiskunnallisestikin katsottuna aika merkittävästä ja isosta ilmiöstä. Me voidaan eri tilastolähteiden mukaan nähdä se, että romanssihuijauksiin menetetään Suomessa entistä enemmän rahaa. Vuosi vuodelta nämä hävityt summat kasvaa. Tässä on kerätty useammasta lähteestä ja useammasta tutkimuksesta tietoa siitä, että kuinka yleisiä nämä romanssihuijaukset on. Ja tämä tilastointi vähän jotenkin hämää meitä myös osittain. Meillä ei ole tällä hetkellä saatavilla esimerkiksi EU-tasoista tietoa, vertailtavaa tietoa eri maiden tilanteesta tai hävityistä summista tai yleisyydestä. Kuitenkin yksi tämmöinen hyvä tutkimuskatsaus kartoitti tietyllä tavalla eri tutkimuksia ja sen perusteella voidaan arvioida, että 1-3% väestöstä arvioidaan olevan romanssihuijauksen uhreja. Kaikki ei kuitenkaan välttämättä edes tiedosta olevansa romanssihuijauksen kokeneita ihmisiä, koska tätä ilmiötä ei aina välttämättä tunnisteta. Suomalaisesta näkökannasta me tiedetään, että poliisin tilastoimia niin sanottuja rakkauspetoksia vuonna 2020 oli 210 kappaletta. Yhteensä näissä rikoshyötyä tekijät saivat 6,1 miljoonaa euroa. Sitten taas vuonna 2022 suomalaiset hävisivät 9,2 miljoonaa euroa dokumentti- ja rakkauspetoksiin. Tuo luku kasvoi vuonna 2023 ylittää jo 10 miljoonaa euron rajan. Nämä on huimia lukemia. Nämä on huimia summia. Ja kun me mietitään, että meillä ei tietyllä tavalla, mä jotenkin ajattelen, ole yhteiskunnallisesti varaa siihen, että me Suomesta katoaa näin paljon varallisuutta. Poliisi arvioi vuonna 2020, että keskiarvo ikään kuin yksittäisessä rakkauspetoksessa, eli yksittäisen uhrin häviämän summa oli noin 29 000 euroa. Meillä Nettideitti Turvassa toi luku on itse asiassa aika pieni. Meihin yhteyttä ottaneista ehkä neljännes suurin piirtein on hävinnyt 30 000 euroa tai alle sen summan. Noin puolet yhteydenottajista on hävinnyt 30 000 euroa viiva 100 000 euroa. Ja sitten taas semmoinen noin neljännes on hävinnyt jopa yli 100 000 euroa. Vaikka romanssihuijauksista puhutaan entistä enemmän ja verkkopetoksista puhutaan ja varoitetaan entistä enemmän, silti tämä ilmiö ei ole pienenemässä eikä katoamassa, vaan päinvastoin tämä on suurenemassa.
Mistä me sitten kuitenkin puhutaan todellisuudessa, kun me puhutaan romanssihuijauksen ilmiöstä? Suuruusluokkaa me tiedetään nyt hieman. Tässä kuitenkin on syytä muistaa ja huomata, että kun me puhutaan esimerkiksi finanssialan lukemista, jotka näkyy tuossa oikealla diassa, niin me puhutaan ainoastaan pankkisiirroista. Poliisin tilastoissa me puhutaan ainoastaan niistä tilanteista, joissa uhri on tehnyt rikosilmoituksen, ja me tiedetään, että kaikki uhrit ei suinkaan rikosilmoitusta tee. Nämä luvut on siis alakanttiin jopa siitä todellisuudesta. Pankkisiirroilla meidän näkökulmasta näitä rahansiirtoja menee ehkä 4. tai 5. Suurin osa rahoista romanssihuijauksen yhteydessä siirretään tekijän saataville lahjakortteina, kuten Google ja Apple-lahjakortteina, kryptovaluuttasiirtoina, bittimaattien tai ihan kryptovaluuttalompakosta toiseen siirtoina, tai sitten ikään kuin tämmöisten sijoitustilien sijoitushuijausten muodossa. Toi viime vuoden 2023 hävitty summa yli 10 miljoonaa euroa on siis jäävuoren huippu, mitä meillä ikään kuin näitä tekijöitä vuosittain rahoitetaan. Kun me määritellään romanssihuijausta, niin romanssihuijaus sanana kuulostaa ehkä hieman kevyeltä. Todellisuudessa me puhutaan verkossa alkavasta petosrikoksesta, jossa tämä romanssihuijauksen tekijä erehdyttää uhria ja tavoittelee taloudellista hyötyä. Käytännössä tämä tekijä lähes poikkeuksetta käyttää valheellista profiilia, eli luo tämmöisen toisen henkilön tiedoilla olevan profiilin, varastaa kuvia, videomateriaalia ja tietoja, eli syyllistyy samalla myös identiteettivarkaukseen. Rikosnimikkeenä käytössä yleisimmillään poliisilla on petos tai törkeä petos, ja silloin tämä rikosnimikkeen määrittely liittyy siihen, että kuinka paljon sitä rahaa tämän yksittäisen tilanteen mukana on menetetty. Ja poliisi myös saattaa käyttää välillä ikään kuin omissa tilastoinneissaan tätä rakkauspetos-nimikettä. Semmoinen virallinen tutkintanimike se ei kuitenkaan valitettavasti ole, ja sen takia meillä tietyllä tavalla jää näkymättömiin myös näitä rakkauspetoksia tai romanssihuijauksia. Mä käytän tänään nimikettä romanssihuijaus johtuen siitä, että ehkä arkisesti tämä ilmiö tunnistetaan parhaiten sillä nimikkeellä. Mutta jos teitä tämä ilmiö kiinnostaa ja haluatte omatoimisesti etsiä lisää tietoa, niin myös rakkaushuijaus tai rakkauspetos on suomen kielessä yleisesti käytettyjä termejä. Ja englanniksi tietoa löytyy romance scam tai romance fraud nimikkeillä. Käytännössä mitä tässä ilmiössä tapahtuu on se, että tämä uhri eli kokija kokee vahvasti olevansa etäparisuhteessa. Hänelle se ihmissuhde on koko ajan todellinen. Hän on lähtenyt siihen aidosti tutustuakseen toiseen ihmiseen ja ehkä ajan myötä sitten sinne on tullut mukaan syvemmätkin tunteet. Todellisuudessa se romanttinen viestittelykaveri ei olekaan tämä romanttinen kumppani, vaan romanssihuijauksen tekijä. Käytännössä joko yksittäinen rikollinen tai jopa järjestäytyneen rikollisuuden porukka. Ja tämä tekijä tai tekijät solmii tähän uhriin hyvin henkilökohtaisen, luottamuksellisen ja toisinaan myös romanttisen suhteen tämmöisellä valheellisella profiililla, jotta he pystyvät sitä rahaa itselleen saamaan. Kun me lähdetään ilmiönä kuvaamaan romanssihuijausta, niin meidän tulee tarkastella, miltä itse asiassa tämä tilanne todellisuudessa näyttää tämän uhrin eli kokijan näkökulmasta. Romanssihuijaus on itse asiassa osa taloudellista väkivaltaa. Se määritellään tarkemmin ottaen taloudelliseksi hyväksikäytöksi. Tämä ihmissuhde, jossa tämä kokija on ja minkä tämä tekijä solmii häneen, sisältää hyvin paljon lähisuhdeväkivallan piirteitä. Se sisältää erilaisia henkisen manipuloinnin tekniikoita, lukuisia sellaisia, niin sanottua love bombingia, eli tämmöistä rakkauspommitusta, ylenmääräistä rakkauden ja huomion osoittamista, imartelua ja kehuja. Se sisältää eristämistä läheisistä, jotta tämä tekijä voisi nousta luotettavimmaksi ja merkityksellisemmäksi ihmiseksi tämän uhrin elämässä. Se sisältää yhteydenpidon edellyttämistä ja se sisältää myös sitä taloudellista hyväksikäyttöä. Tämän lisäksi tähän uhriin kohdistuu digitaalista väkivaltaa.
Tekovälineenä romanssihuijauksissa on sosiaalinen media, eli tämä tapahtuu digitaalisesti etäyhteydellä. Ja sen lisäksi tuo ylimääräinen yhteydenpito täyttää toisinaan myös digitaalisen vainon tunnusmerkit. Tämä tekijä saattaa edellyttää uhriaan olemaan koko ajan valppaana viestien ja soittojen varalta, jopa siinä määrin, että niitä viestejä ja puheluita voi tulla useita kymmeniä vuorokauden aikana. Eräs uhri kuvaili tilannetta sillä tavalla, että en mä oikein ehtinyt sen päivän aikana muuta tehdäkään, kun mun puhelin piippasi koko ajan. Ei mulla ollut aikaa jotenkin miettiä, mitä siinä tapahtui, kun mun piti koko ajan olla saatavilla. Mä olin koko ajan vaan vastaamassa niihin viesteihin. Näiden väkivallan muotojen lisäksi voidaan ajatella, että tähän liittyy myös kuviin liittyvään ja tietoihin liittyvää väkivaltaa. Varsinkin niissä tilanteissa, joissa uhri on jakanut intiimejä kuvia tai kertonut itsestään henkilökohtaisia tietoja, niin useimmiten tämä tekijä jossain vaiheessa hyväksi käyttää tätä luottamussuhdetta ja kiristää näiden tietojen julkaisulla saadakseen ne rahan tulon jatkumaan itselleen. Usein tämä kuviin liittyvä väkivalta iskee käytännössä kuvioihin siinä kohdin, kun tämä uhri tiedostaa ja olevansa uhri on tietoinen siitä, että tässä on kyseessä tämmöinen huijaus. Tämän lisäksi kokijalla on myös huomattavan kohonnut riski syyllistyä itse rikollisiin tekoihin, osana ikään kuin rahoittaakseen tätä parisuhdetta. Tyypillisimmillään uhrit on syyllistynyt petoksiin. He ovat ottaneet läheisten nimissä kulutusluottoja, tyhjentäneet jonkun yhteisen läheisen kanssa olevan tilin esimerkiksi, tilanneet tai ostaneet läheisen luottokortilla asioita. Mutta entistä enemmän me nähdään myös rahanpesuun syyllistymistä. Näissä rahanpesun tilanteissa yleisimmillään tämä uhri on toiminut tämmöisenä niin sanottuna muulitilinä, eli hänen pankkitiliään on käytetty osana rahanreittien kätkemistä. Hänet on pyydetty vastaanottamaan rahaa ja lähettämään sitä eteenpäin, tai pyydetty häntä lähettämään rahaa tilille, joka on toinen suomalainen tili, ja silloin näistä uhreista muodostuu tämmöinen muulitilien verkosto. He tietämättään, ilman että itse hyötyvät mitenkään, syyllistyvät osana rahanpesuun, kätkemään niitä rahanreittejä toimiessaan välipysähdyspaikkoina ne tekijän suunnittelemille rahanreiteille. Tämän riskin ja näiden väkivallan kokemusten lisäksi tähän ilmiöön liittyy valtavasti vahvaa stigmaa. Tähän kokijan tilanteessa liittyy stigmaa rikoksen uhrina olemisesta. Sen lisäksi tähän liittyy vahvaa stigmaa huijauksen paljastumisesta ja siitä rakkauden menettämisestä, siitä kokemuksesta, että jotenkin on tyhmä tai jotenkin langennut tämmöiseen huijaukseen. Ja sen lisäksi siihen liittyy myös vahvaa stigmaa rikastumisen toiveesta. Todella monesti nämä tekijät nimittäin lupaa semmoista vakavaraista tulevaisuutta, ja tietyllä tavalla ne rahansiirtoja perustellaan sillä, että ikään kuin ne mahdollistaa tulevaisuudessa rikastumisen sijoitusten kautta tai sen paremman elämänlaadun. Ja silloin tietyllä tavalla tämä stigmaa vahventaa ja syventää ja lisää se, että ikään kuin hän on ajatellut, että hän voisi hyötyä taloudellisesti, tavoitellut itselleen parempaa taloudellista tilannetta. Ja sitten taas tekijöiden kohdalla stigmaa liittyy siihen, että heillä on rikostausta. He ovat syyllistyneet rikollisiin tekoihin, ja sen lisäksi myös tähän liittyy vahvaa stigmaa tästä rikoksen tekotavasta. Romanssihuijaus tietyllä tavalla on niin intiimi rikos, että se lasketaan jopa rikostaustaisten tekijöiden kesken vähän tämmöisenä häpeällisenä tekona. Tämä on hyvin monesti naisiin kohdistuvaa digitaalista väkivaltaa ja taloudellista väkivaltaa, ja naisiin kohdistuva väkivalta on jopa rikostaustaisten ihmisten keskuudessa jotenkin semmoista tuomittavaa ja paheksuttavaa. Mä jo aiemmin tuossa sanoinkin, että jotenkin niin kuin rahan siirrot tapahtuu usein, ei pelkästään pankkitililtä toiselle, vaan nämä kryptohuijaukset ja sijoitushuijaukset on lisääntyneet. Ja erityisesti tämmöisen romanssi- ja sijoitushuijauksen yhdistelmistä käytetään nykyään nimeä tämmöistä big butchering scam. Eli silloin kyseessä on hyvin järjestäytynyt tämmöinen
tämmöinen kuin Aasiasta monesti tuleva rikollisuuden tapa, jossa sillä romanttisella suhteella luodaan luottamussuhde ja sijoitushuijauksen kautta pystytään tietyllä tapaa sitten viemään viimeisetkin rahat. No sitten me päästään niihin seurauksiin. Millaisia seurauksia tietyllä tavalla yksittäiselle kokijalleen tässä tilanteessa on? Me voidaan luokitella nämä seuraukset hieman tämmöiseen niin kuin nelikenttään. Taloudellisia seurauksia tyypillisesti on velkaantuminen. Hyvin monet ottaa kulutusluottoja. Sen lisäksi siellä on luottotietojen menettäminen, kun ei pysty enää jotenkin lyhentämään niitä otettuja lainoja. Sitten siellä on myöskin se riski siihen talousrikoksiin, eli rahanpesuun ja petoksiin. Ja hyvin moni myös realisoi omaisuuttaan. Myydään asuntoja, autoja, huonekaluja, tauluja, kaikkea mahdollista, mikä ikään kuin irti lähtee. Ja tämä totta kai ikään kuin edellyttää myöhemmin sit sitä taloudellista toipumista, joka voi olla hyvinkin pitkä vaihe. Mielenterveydellisiä eli henkisiä seurauksia taas on sitten tunnepuolella sydänsurut, häpeän ja syyllisyyden kokemukset, vahva luottamuksen menettäminen, eli jotenkin semmoinen heikentynyt luottamus kehen tahansa. On vaikea luottaa läheisiin ihmisiin, vaikea luottaa viranomaisiin, joka myös osaltaan estää tietyllä tapaa sitä avun hakemista. Mutta sen lisäksi näihin henkisiin seurauksiin lisään on hyvin vahvat ahdistus- ja masennusoireet ja korkealle kohonnut itsemurhariski. Terveydelliset eli fyysiset seuraukset taas sitten liittyy shokki-, stressi- ja traumareaktioihin. Siellä on unettomuutta, yli- tai alivireystilaa, eli joko semmoista hyvin kiihtynyttä vaikeutta pysähtyä on ylivireyttä tai alivireyttä, katatonisuutta, lamaantumista, pysähtyneisyyttä. Sen lisäksi myös on nähtävillä paljon ruokahalun muutoksia, voi olla ahmimista, mutta toisaalta myös sitten ikään kuin syömättömyyttä ja myöskin työkyvyttömyyttä. Sosiaalisiin suhteisiin, sosiaalisia seurauksia on riidat läheisten ihmisten kanssa, välien katkeaminen joko aikuisiin lapsiin tai lähisukulaisiin tai ystäviin, johtuen siitä, että hyvin monesti läheiset on, jotka ensimmäisenä huomaa tämän tilanteen. Ja niissä tilanteissa, kun läheinen yrittää ottaa puheeksi tämän, niin hyvin herkästi käy sillä tavalla, että tietyllä tavalla tämä niin kuin ne riidat ja se eripura alkaa lisääntyä. Tulee niitä väärinymmärryksiä, tulee niitä kommunikaatiokatkuksia. Sen lisäksi meillä on ehkä myös sellainen harhaluulo siitä, että kaikki romanssihoijauksen kokijat olisivat sinkkuja. Ei he todellakaan ole. Hyvin moni itse asiassa heistä on parisuhteessa ja sen seurauksena tietyllä tavalla romanssihuijauksesta voi myös seurata avioero, avoero tai kihlautumisen purkaantuminen. Kuitenkaan nämä seuraukset ei pääty tähän. Vaikka nämä on näitä primääristi kokijan kohdistuvia seurauksia, tämä tilanne vaikuttaa voimakkaasti myös kokijan läheispiiriin. Mä kuvasinkin jo näitä sosiaalisten suhteiden seurauksia, näitä ristiriitoja, eroja, mutta sen lisäksi myös voi olla sellaista eristäytymistä. Tai jotenkin niin kuin kokijan läheinen voi kokea, että hän ei saa enää kontaktia tähän läheiseensä. Tämä kokija ikään kuin vetäytyy pois läheissuhteista. Hän jää yksin. Ja samalla kokijan läheinen jää aika suureen hämmennykseen. Mutta tämä kokijan läheinen kokee myös usein taloudellisia seuraamuksia. Tämä kokijan läheinen saattaa myös velkaantua, johtuen siitä, että hänen nimissään on saatettu ottaa lainoja. Hän on saattanut taata myöskin lainoja. Tai sitten hänen tietojaan on käytetty lainojen ottamisessa. Ja se, että jos voitte kuvitella, että siellä on esimerkiksi aviopari, jolla on yhteinen käyttötili, ja tämä uhri kautta kokija onkin käyttänyt kaikki nämä rahat, niin myös väistämättä tämä vaikuttaa siihen puolisoon, jonka yhteiseltä tililtä nämä rahat on lähteneet. Näiden lisäksi meidän pitää myös tarkastella hieman tekijää. Me puhutaan yksittäisestä tekijästä, joka suorittaa tämmöisen romanssihuijauksen, niin ensimmäinen seuraus voi olla rikosoikeudelliseen vastuuseen päätyminen.
Rikosoikeudellinen vastuu voi tietyllä tavalla johtaa myös taloudellisiin haasteisiin, mutta se, mikä kuitenkin tiedetään tutkimuksista, niin tekijöillä on näitä mielenterveydellisiä, näitä henkisiä seuraamuksia väistämättä siitä, päätyykö he rikosoikeuteen vai ei. Tiedetään se faktana, että itse asiassa uupumusta esimerkiksi työelämässä aiheuttaa valtavasti omia arvoja vastaan toimiminen. Ja hyvin monesti nämä tekijät joutuu itse soveltamaan erilaisia tämmöisiä, puhutaan niin sanotusti neutralisaatiotekniikoiksi, eli tavoiksi, joilla he etäännyttää uhria ja perustelee tekoja itselleen, jotta he eivät kärsisi niin vahvoista ahdistus- ja masennus- ja uupumusoireista, joita tämä tekojen ristiriitaisuus omiin arvoihin aiheuttaa. Siinä mielessä voi siis ajatella, että tekijä ei pääse tässä niin sanotusti pälkähästä, vaikka hän ei oikeuden eteen teoistaan joutuisikaan, vaan hän myöskin tietyllä tavalla kärsii tästä tilanteesta. Ja se tässä jotenkin on mun mielestä se surullinen puoli. Romanssihuijaus on aina tilanne, jossa on monta kärsijää, ikään kuin monta tasoa uhreja. Siinä hyvin harvoin on ketään, joka hyötyy siitä tilanteesta. Romanssihuijaukset yleensä etenee tietynlaisen kaavan tai tiettyjen vaiheiden mukaan. Ja mä haluan lyhyesti käydä teidän kanssa nämä vaiheet läpi sen takia, että näiden vaiheiden tunnistaminen auttaa havainnoimaan ja tunnistamaan näitä ja jotenkin myös ennaltaehkäisemään näitä romanssihuijauksia. Romanssihuijauksen ensimmäinen vaihe on se, kun tekijä aloittaa yhteydenpidon. Hän ottaa yhteyttä uhriinsa. Näitä yhteyksiä luodaan oikeastaan missä tahansa sosiaalisen median palveluissa. Me tiedetään, että yhteyttä ollaan otettu niin Facebookin yksityisviesteillä kuin kommenteilla, Instagramin kommenteilla tai yksityisviesteinä, WhatsAppin yksityisviesteinä, LinkedInin kaveripyyntöinä, sähköposteina, nettideittipalveluissa, harrastekeskustelupalstat, foorumit. Ei ole oikeastaan turvallista somepalvelua. Niissä kaikissa näitä tekijöitä myös on. Ja se ensimmäinen yhteydenotto voi olla myös hyvin viaton. Se voi olla jopa ihan tulee WhatsAppiin tämmöinen kysely, jossa kysytään vaikka, että onko Jimi tavoitettavissa tästä sun numerosta. Ja jos mä vastaan, että ei, mä oon Helmi, että ei täällä ketään Jimiä ole, niin sitten sanotaan, että okei, anteeksi, mulla on väärä numero, mutta säpä vaikutat mukavalta, että miten sun päivä onkaan mennyt. Eli naamioidaan se jopa tämmöiseksi vahingossa väärään numeroon lähetetyksi viestiksi. Kun tämä yhteys on luotu, alkaa tämä luottamuksen rakentamisen vaihe, eli romanssivaihe. Tässä romanssivaiheessa tämä tekijä pyrkii peilaamaan mahdollisimman paljon tätä uhrin kokemusmaailmaa. Sieltä löytyy jotenkin semmoisia syviä yhteyttä, sieltä löytyy yhteisiä jaettuja kiinnostuksen kohteita, jaettuja toiveita, unelmia, arvoja. Jopa saattaa löytyä yhteinen uskonto. Usein tämä tekijä myös kertoo, että hänellä on jonkinlainen yhteys Suomeen, eli hän myös sillä vähän niin kuin manipuloi ja tekee semmoista luotettavuutta ja samaistattavuutta. Ja sen lisäksi ne lupaukset ja jotenkin ne niin kuin yhteisen tulevaisuuden toiveet riippuu vähän myös siitä, että minkälainen elämäntilanne tällä kokijalla on. Esimerkiksi jos kokija on tämmöinen 30-50-vuotias YH-äiti, niin tosi monesti tietyllä tavalla sit saatetaan luvata, että ai sä oot yksinhuoltaja, mä oon aina halunnut lapsia. Että mulla olisi kunnia ja ylpeys ja ilo toimia sun lapselle vanhempana. Luvataan siis semmoista yhteistä vanhemmuutta. Sitten taas jollekin yli 60-, yli 70-vuotiaille saatetaan luvata jotenkin semmoista niin kuin yhdessä vanhenemista ja vielä maailman tutkimista ja yhteistä jotenkin vielä niitä viimeisiä hyviä aikoja. Eli se tekijä vähän kartoittaa, kerää tietoa ja kartoittaa, miten hän peilaa ja tekee samaistuttavuutta ja luottamuksellisuutta tämän uhrinsa eli kokijan kanssa. Sen jälkeen seuraa ensimmäinen rahan pyytämisen vaihe, niin sanottu pistosvaihe. Eli vähän kuin se kupla puhkaistaan sillä rahanpyynnöllä. Ensimmäinen rahanpyyntö voi olla jopa hyvin pieni, se voi olla muutamia kymppejä tai vain satasia. Ja toisinaan jopa se ensimmäinen rahanpyyntö palautetaan, eli se ikään kuin vain lainataan hetkeksi. Se, mikä näillä rahanpyynnöillä on yhteistä, on se,
että ainoastaan tämän romanttisen viestittelykaverin tämä uusi tuttavuus, joka kanssa on juteltu ehkä viikkoja tai vain kuukausia, on se, joka voisi auttaa tilanteessa. Ja tässä tilanteessa on aina kiire ja hätä. Tällä hädällä ja kiireellä pyritään ikään kuin hälventämään ja vaikuttamaan kokijan mieleen, luomaan painetta, jotta hän ei pysähtyisi miettimään, että onko tässä tilanteessa kaikki ok. Lähes poikkeuksetta tässä tilanteessa se suhde kuitenkin jatkuu sen ensimmäisen pistosvaiheen jälkeen, jolloin palataan tietyllä tavalla takaisin sinne romanssivaiheeseen ja luottamuksen vahvistamiseen, josta seuraa uusia pistosvaiheita ja romanssivaiheita. Ja tämä suhde jatkuu näiden romanssipistos- ja suhteen jatkamisen vaiheiden ikään kuin myllerryksessä niin kauan, kunnes kokijassa herää riittävästi epäilystä. Hän alkaa kyseenalaistaa, että mistä tässä tilanteessa todellisuudessa onkaan kyse. Ja siinä tilanteessa tekijä pyrkii vahvistamaan sanomaansa, pyrkii tietyllä tavalla olemaan se luottamusihminen hänelle. Kuitenkin jossain kohdin tämä kokija herää siihen tilanteeseen, että huijaus on tapahtunut, tulee tämä shokkivaihe ja sen jälkeen tekijä siirtyy uuden uhrin kimppuun ja kokija voi aloittaa tätä toipumistaan. Tämä romanssihuijaus tyypillisimmillään kestää useista viikoista, useisiin kuukausiin, jopa muutamiin vuosiin. Eli tietyllä tapaa nämä on hyvin poikkeuksellisia tai yksilöllisiä nämä kestot, kuinka kauan nämä kestää, mutta harvoin se pistosvaihe tulee ensimmäisten päivien aikana tai edes ensimmäisten viikkojen aikana. Me nettideitti-turvassa ollaan luotu paljon tietyllä tavalla tämmöisiä tunnistamisen tukilistoja, ja sä löydät meidän verkkosivulta toimintaohjeista lisää avattuna näitä tunnistamisen tukilistoja, ja niitä jotenkin semmoisia tarkastelupaikkoja, miten voi tarkastella ja mistä voi huomata, että tämmöinen mahdollinen romanssihuijaus on kyseessä. Näitä voi käyttää erittäin hyvin ammattilaisena, myös semmoisena hentona puheeksioton välineenä. Tässä on ikään kuin muutamia kerätty yhteydenpidosta tämä ensimmäinen viesti, kuka aloittaa keskustelun. Sovelluksesta toiseen siirtyminen hyvin usein muutaman päivän tai muutaman viestin jälkeen nämä tekijät haluaa vaihtaa sen alkuperäisen somesovelluksen toiseen. Sähköpostista siirrytään Google-chattiin, Facebookista WhatsAppiin, Instagramista LinkedIniin, mikä tahansa siirros tekee keskustelun jäljittämisestä vaikeampaa ja takaa tekijälle pienen etumatkan. Hän ei tule jäämään niin helposti kiinni. Tiivistä yhteydenpidosta puhuinkin jo siellä henkisen manipuloinnin välineenä. Profiilista voi tarkastella ristiriitaisuuksia. Täsmääkö kuvat siihen, mitä on kerrottu? Täsmääkö kaverit siihen, mitä on kerrottu? On tyypillistä, että meillä suomalaisilla esimerkiksi on hyvin paljon suomalaisia Facebook-kavereita esimerkiksi. Mutta se, että vaikka Ranskassa asuva hän kertoo asuvansa Ranskassa ja kaikki hänen kaverinsa ovat aasialaisia tai eri Afrikan maista, niin se voi olla hieman erikoista. Kaikki pienetkin ristiriitaisuudet siis. Sitten myös se, että jos se profiili on tosi uusi, vain muutamia kuukausia vanha, silloin on myös syytä epäillä ja olettaa, että tämä on tämmöinen huijauksen tekoon tarkoitettu profiili, tai jos sillä nimellä löytyy vain yksi profiili. Useimmiten me ollaan sama-aikaisesti monissa somipalveluissa. Sen lisäksi me ollaan listattu sinne tämmöisiä sosiaalisen manipuloinnin keinoja, joita voi yrittää tunnistaa. Tämä yhteys Suomeen. Voi kertoa, että on isovanhemmat Suomesta, on ollut työmatkoilla, on ystävä Suomesta tai kiinnostus suomalaista kulttuuria kohtaan. Myös se, että se henkinen yhteys syntyy nopeasti siinä keskustelussa, vahvat tunteet on näkyvillä nopeasti ja myöskin se, että tämä tekijä kyselee paljon elämäntilannetta, voi pyytää paljon kuvia vaikka kodista ja puutarhasta ja autosta ja siitä ja tästä ja tuosta, joilla hän pyrkii käytännössä vaan jotenkin kartoittamaan sitä varallisuutta, kuinka paljon tältä kokijalta voisikaan saada rahaa. Tuossa on kuvakaappaus meidän verkkosivulta, jossa näkyy, että siellä on ihan tämmöisiä selkeitä ohjeita, kuinka näitä kaverilistoja ja kommentteja voi tarkistaa, kuinka voi tehdä käänteistä kuvahakua tai pyytää videopuhelua.
Videopuhelusta haluan kuitenkin muistuttaa sen, että nykypäivän tekoäly on valitettavan hyvä. Videopuhelu tänä päivänä ei enää takaa sitä, etteikö sulla olisi vastassa huijari. Videoissa tämmöiset syväsuodattimet on yleistyneet vahvasti, äänimanipulaattorit on yleistyneet niin, että mäkin pystyisin vaikka Sauli Niinistönä soittamaan videopuhelun ja olemaan äärimmäisen uskottava siinä. Eli pelkkä videopuhelu ei vielä toimi yksittäisenä turvakeinona. No kuka sitten on romanssihuijauksen kokija eli uhri? Hyvin nopealla ja lyhyellä kattauksella näytän, niin voi olla hyvä tunnistaa tämä median luomaa diskurssia ja kokijanarratiivia. Siellä jotenkin tämä uhri leimataan tämmöiseen tyhmäksi ja jotenkin niin kuin tämmöiseksi idiootiksi ja jotenkin tietyllä tavalla langetetaan se syy ja vastuu tästä tapahtuneesta tämän uhrin niskoille, vaikka todellisuudessa kuka tahansa voi joutua romanssihuijatuksi. Kuitenkin se, mitä tämä edellyttää, on se, että se elämäntilanne on jollain tavalla haavoittuvainen. Siellä on esimerkiksi jonkinlainen murros- tai taitekohta, siellä on yksinäisyyttä, siellä on tämän tyyppisiä altistavia tekijöitä, jotka mahdollistaa se huijauksen alkamisen. Ja se, mikä myös yhdistää näitä romanssihuijauksen kokijoita, niin jotenkin se, että tämä huijaus voi toteutua, niin on tämmöinen kolmipalainen palapeli. Toisaalta siellä pitää olla oikeanlaiset suostuttelu- ja manipulointitekniikat, joita tämä tekijä hyödyntää juuri oikeaan kokijaan. Sen lisäksi siellä pitää olla se kokijan tiedon prosessointi, että minkä verran hän tunnistaa esimerkiksi näitä huijarin tunnusmerkkejä, mikä hänen medialukutaitonsa on, mutta sen lisäksi myös nämä yksilölliset erot, eli altistavat tekijät. Kokijoilla on todetusti tiettyjä altistavia tekijöitä, jotka yhdistää heitä. Altistavina tekijöinä on löydetty tietyt luonteenpiirteet tai temperamentit, muun muassa tämmöinen alttius riippuvuuskäyttäytymiselle, eli suvussa saattaa olla riippuvuuskäyttäytymistä. Kuitenkaan harvemmin romanssihuijauksen kokijat itse ovat riippuvaisia ja toteuttavat tätä riippuvuuskäyttäytymistä. He useimmiten toteuttavat sitä riippuvuuskäyttäytymistä ehkä sillä niin kuin somen käytöllään tai sillä viestittelyllä. Se viestittely täyttää tietyllä tavalla sen riippuvuuden toiminnan elementtejä heille. Hyvin monesti myös romanssihuijauksen kokijat on elämyshakuisia. Heillä saattaa olla hyvin romantisoitu parisuhdennäkymys. He ovat luottavaisia ja avoimia ja hyvin avuliaita. Heillä on aiemmissa parisuhdekokemuksissa usein aika negatiivisia tai tämmöisiä rikkonaisia kokemuksia. He monesti saattaa puuttua tukiverkkoja ja läheisiä ihmissuhteita tai sitten tietyllä tavalla sen oman kasvuhistorian kautta kiintymyssuhdemalleissa on ollut tietyllä tavalla haasteita ja tietyllä tavalla sieltä mukanaan tuomaan taakkaa romanttisissa ihmissuhteissa. Niissä tapauksissa, joissa romanssihuijauksen kokija esimerkiksi on parisuhteessa, niin siellä hyvin monesti se parisuhde koetaan hyvin väljähtyneenä tai etääntyneenä, kylmyneenä ja viilentyneenä. Ja ikään kuin kaivataan vielä sitä tämmöistä niin kuitenkin vielä uutta mahdollisuutta parisuhteelle löytää se oikea, se mistä satukirjoissakin kerrotaan. Näiden asioiden lisäksi kokijoita yhdistää korkea koulutusaste. Tämä on tutkimuksellisesti, mutta myös ihan tällainen arkielämässä on todistettu. Myöskin tämä haavoittuva elämäntilanne ja kaikilla on jotenkin yhteinen tämä inhimillinen perustarve olla osa merkityksellistä ihmissuhdetta. Täyttää ikään kuin psykologista perustarvetta yhteisöllisyydestä. Ja sitten myös, että tämä viestittelykaveri jotenkin ikään kuin oikea-aikaisesti juuri sopivahan saumaan tulee tämmöisenä luotettavana, hurmaavana, ihanana ihmisenä kuvioihin. Siinä hetkessä, kun tuntuu, että jotenkin kaipaisi kuuntelijaa ja apua ja elämä tuntuu haasteelliselta, niin juuri silloin sattuukin kohtaamaan jotenkin mukavan tyypin, joka on kiinnostunut susta ja jotenkin tuntuu jakavan yhteisiä ajatuksia sun kanssa. Suojaavina tekijöinä voidaan taas sitten nähdä, että semmoiset hyvin läheiset ihmissuhteet suojaa, eli tämmöiset laadukkaat ja hyvät kokemukset ihmissuhteista toimii aina suojaavana tekijänä.
Myöskin vahvat itsetuntemustaidot, kuten omien rajojen tunnistaminen ja niistä kiinni pitämisen taito, vahvat tunnetaidot, eli jotenkin se yhteys omiin tunteisiin, ja jotenkin se, että hahmottaa sen oman kasvuhistorian ja varhaisten kiintymyssuhdemallien vaikutukset niihin omiin romanttisiin ihmissuhteisiin. Myöskin se, että kokee yhteisöllisyyttä ja kokee olevansa osa yhteisöä ja merkityksellinen ihminen elämässään, on parisuhdetta, vahva työyhteisö tai vaikka harrastusporukoita. Myöskin medialukutaidon ja mediakriittisyyden ikään kuin, tämmöiset taidot voi olla avuksi, eli silloin voi olla keinoja tunnistaa valeprofeleita tai taitoja etsiä tietoa siitä ilmiöstä ja tietyllä tavalla taitoa myös tehdä käänteinen kuvahaku esimerkiksi. Ja sitten myös digitaaliset taidot, eli se, että pystyy käyttämään erilaisia teknisiä suojakeinoja, suojaamaan omaa profiiliaan tai tekemään estoja. Kaikki me emme osaa tehdä estoja, estää meille sellaisia viestejä tai tehdä niistä ilmiantoja, vaikka me niin haluttaisikin. Viimeisenä päästään vielä lyhyesti kokijan toipumiseen ja sen vaiheisiin ja siihen liittyviin tietyllä tavalla tukipalveluihin. Voidaan ajatella, että siinä alkuvaiheessa kokijan toipumista, shokki- ja stressivaiheessa, hän saattaa tarvita työterveyden tai julkisen terveydenhuollon palveluita, kriisipalveluita. Moni on hakeutunut esimerkiksi kriisikeskuksiin tai soittanut kriisipuhelimeen tai työterveyteen, työterveyslääkärin pakeille ja kokenut saaneensa hirvittävän hyvää vakauttavaa, sitä ensitilanteen vakauttavaa apua. Mutta sitten kun me tarkastellaan jotenkin kokijan toipumista tämmöisenä pitkäkestoisena prosessina, niin me nähdään siellä esimerkiksi tämmöisiä tiettyjä tunnevaiheita. Me nähdään siellä vihaa, me nähdään siellä epätoivoa, me nähdään siellä surua ja pettymystä ja me nähdään siellä sitten jotenkin sen tilanteen hyväksymistä ja toipumista. Mutta tämän jotenkin sen tunnetason toipumisen lisäksi me voidaan jakaa toipuminen jotenkin tämmöisiin eri tasoihin tai jotenkin niin kuin eri ilmiön tai eri asian puolelta toipumisiin, josta voi ajatella, että tämä henkinen vakauttaminen ja fyysinen vakauttaminen vaiheena on ensimmäinen. Eli silloin, kun se huijaus on hyvin tuore ja siinä on se shokkitila päällä. Silloin sitä apua voi saada työterveydestä, julkisesta terveydenhuollosta ja sen eri palveluista, yksityisestä terveydenhuollosta tai järjestökentän kriisipalveluista, kuten kriisikeskuksilta. Sen jälkeen moni haluaa jotenkin niin kuin käydä semmoisen rikosoikeudellisen toipumisen vaiheen. Sen, että tietyllä tavalla hakee itselleen rikosoikeudellista oikeutta. Tässä apuna ovat poliisi, eli esimerkiksi rikosilmoituksen teon vaiheessa poliisi voi olla hyvinkin kannatteleva voima ja ohjata eteenpäin ja olla niin kuin todella hyvä, positiivinen kokemus, toipumista edistävä kokemus. Ja sen lisäksi myös todella moni meidän asiakkaista on kehunut rikosuhripäivystystä ja kokenut saavansa sieltä vahvaa tukea siihen jotenkin siihen alun shokkitilanteen vakauttamiseen, mutta sen lisäksi myös jotenkin siihen rikosoikeudellisen tilanteen ymmärtämiseen. Siihen ymmärrykseen, että hei, sä olet rikoksen uhri. Sulle on tehty väärin ja sulla on oikeus vaatia sitä oikeutta, oikeus tehdä se rikosilmoitus. Tämän rikosoikeudellisen toipumisen jälkeen useimmiten seuraavana huoli herää taloudellisesta tilanteesta. Kuten mä kerroin siitä velkaantumisesta ja luottotietojen menettämisestä ja omaisuuden realisoinnista, niin hyvin monella kokijalla on edessään myös tämmöinen taloudellisen toipumisen vaihe. Täällä tukena voi olla oikein hyvin esimerkiksi takuusäätiö, ulosottolaitos ja ulosottolaitoksen ikään kuin talousneuvola, tämmöinen ennaltaehkäisevä ja ennakoiva neuvontapalvelu, tai sitten ihan talous- ja velkaneuvonnan eri yksiköt ja työntekijät näissä. Mä haluan jotenkin muistuttaa, että kun me puhutaan taloudellisesta toipumisesta, niin hyvin monesti me ajatellaan, että taloudellinen toipuminen tarkoittaa velattomuutta. Vaikka todellisuudessa taloudellinen toipuminen voi tarkoittaa myös sen tilanteen hyväksymistä, että jotenkin sitä hyvää ja tärkeää ja taloudellisesti vakaata ja turvallista elämää voi elää, vaikka olisi velkajärjestelyssä
tai vaikka olisi velkaantunut. Tämä taloudellinen toipuminen kuitenkin on usein semmoinen pitkä vaihe ja pitkä tilanne, johon moni kaipaa sitä asiantuntevaa ja osaavaa neuvontaa siinä talouden selvittelyssä. Lähtökohtaisesti kuitenkin, että jos nämä ihmiset saa sitä taloudellista tukea nopeasti sen tilanteen vakauttamiseen, niin hyvin harva heistä enää uudelleen elämässään velkaantuu. Lähtökohtaisesti nämä ihmiset on tullut vakaalla taloudella tähän tilanteeseen. Mutta sen jälkeen, kun tietyllä tavalla se fyysinen, henkinen, rikosoikeudellinen ja taloudellinen toipuminen on edistynyt, niin me on huomattu, että niin kauan kun sitä jotenkin toipumista ei tapahdu siitä itse kokemuksesta, niin se toipumisprosessi voi jäädä jollain lailla vajaaksi. Se toipuminen on jotenkin puutteellista. Johtuen siitä, että jotenkin ei ole vielä käsitellyt sitä, löytänyt niitä suojaavia keinoja, henkisiä suojakeinoja, miten tulevaisuudessa välttää nämä huijaukset. Romanssihuijauksiin liittyy hyvin vahva uudelleen uhriksi tulemisen riski, ja sen takia nimenomaan tästä itsekokemuksesta toipuminen olisi tosi tärkeää. Ennen nettideitti-turvahanketta ei ole ollut olemassa tämmöistä jotenkin pelkästään itsekokemuksesta toipumiseen keskittynyttä pitkäkestoisemman tuen tarjoavaa palvelua, vaikkakin sitä tukea on hyvin monista palveluista tähän mennessä annettu ja myös tästä eteenkin päin tullaan antamaan. Meidän hanke on alkanut 2023 ja meillä on rahoitus 2025 vuoden loppuun ja meidän päätehtävä on kehittää ja tarjota valtakunnallisesti ja maksuttomasti tukea romanssihuijauksen uhreille ja heidän läheisilleen. Toinen tärkeä asia on kouluttaa ilmiön tunnistamiseen, puheeksiottoon ja tukimalleihin ammattilaisia sekä ikään kuin yleisellä tasolla tuottaa tietoa tämän ilmiön tunnistamiseksi ja ymmärtämiseksi ja sitä myötä ennaltaehkäisemiseksi. Meillä on olemassa 2 taustaorganisaatioa. Meillä on minä ja Tikkasen Jimi, meidän viestinnän suunnittelija, tullaan SOSPED-säätiön puolelta ja meidän asiakastyöntekijä, hankesuunnittelija Janina Koski tulee taas sitten Maria Akatemian puolelta. Eli tällä tiimillä me tätä hanketta luotsataan eteenpäin. Tukimuotoina me tarjotaan yksilöllisesti ammatillista tukea tukimailin kautta. Vastaamme aina 3 vuorokauden sisällä. Selvittelemme paljon myös sitä kautta tilanteita, jossa ihminen on ehkä epävarma, onko kyseessä huijaus, niin me autetaan etsimään tietoa. Ja sen lisäksi meiltä voi varata yksilötuen aikoja. Yksilötukia järjestetään kasvokkain Helsingissä, sen lisäksi myös Teamsillä ja puhelimitse. Tyypillisesti näitä yksilötuen aikoja varataan 3-5 kappaletta, jossa tätä toipumista käsitellään. Mietitään tämän ihmisen elämäntilanne ja ne tukipalvelut siihen. Sen lisäksi me tarjotaan vertaisryhmiä. Meillä on ammattilaisohjaaja aina vertaisryhmässä ja meillä on sekä lähi- ja verkkoryhmiä. Näissä kaikissa ryhmissä meillä on 6 teemoiteltua tapaamiskertaa, 2 tuntia kerrallaan ja pääpaino on nimenomaan vertaistuen tarjoamisessa ja sen lisäksi myös psykoedukaatiossa ja sen vahvistamisessa ikään kuin, että tätä huijausta ei kenenkään kohdalla enää uudelleen tule tapahtumaan. Kaikesta näistä lisätietoa löytyy meidän verkkosivuilta, jonne Jimi laittaa kohta linkkiä teille tuonne chatin puolelle. Sen lisäksi me myös tuotetaan paljon artikkeleita liittyen tästä romanssihuijauksen ilmiöstä. Tuosta näette muutamia artikkeliotsikoita. Meillä koko ajan myös lisääntyy nämä artikkelit. Koko hankekauden ajan me avataan näiden artikkelien kautta tutkimuskirjallisuutta ja omaa kokemustamme ja tietoamme yhdistäen tätä ilmiötä ja sen niin kuin sivuilmiöitä, jotta nämä olisi paremmin avautuvia. Sen lisäksi meillä on myös podcasti romanssihuijausten verkossa, joka löytyy meidän verkkosivulta sekä tämän lisäksi myöskin tuolta Spotifysta. Siellä on nyt ensimmäinen kausi julkaistu ja toinen kausi, joka keskittyy turva- ja suojamekanismeihin, julkaistaan tänä syksynä. Sen lisäksi me julkaistaan paljon tämmöisiä materiaaleja, joiden avulla
avulla voi puheeksi ottaa ja joiden avulla voi tietyllä tavalla tähän ilmiöön perehtyä tarkemmin. Esimerkkinä tässä on meidän toimintaohje Bingo, joka toimii myös ammattilaisella hyvin semmoisena kevyenä puheeksioton välineenä, jonka kautta voi semmoisia niin kuin tärkeimpiä turvaohjeita terottaa ja myöskin vähän semmoisia suojautumisen keinoja tuoda ilmi. Ja sitten meiltä löytyy myös ohjeet kokijalle, kuinka toimia tilanteessa, jossa tulee huijatuksi, mitkä ne stepit on ja mitä näihin steppeihin tietyllä tavalla sisältyy. Ja suuri kiitos voi sanoa Kuluttajaliitolle ja Rikosuhripäivystykselle, joiden kanssa me myös ollaan näitä ohjeita tehty, jotta me saadaan näistä ajantasaiset ja paikkaansa pitävät ja tarpeeksi kattavat. Ihan muutamalla dialla mä haluan kuitenkin, kun ammattilaisia olette, niin muistuttaa myös kokijan kohtaamisesta ja tästä kokemuksen puheeksiotosta. Eli kun ammattilaisena lähdet miettimään jotenkin, sun asiakas rupeaa puhumaan siitä, että hänellä on tämmöinen uusi nettituttavuus, viestittelykaveri, tulee joku uusi nimi keskusteluissa ilmi, niin mä haluan muistuttaa, että jotenkin siihen kysymykseen ja keskusteluun tulee liittyä aina vahva sensitiivisyys. Tähän ilmiöön liittyy vahvaa häpeää ja kuten muistatte myös sitä eristämistä. Ja asiakas on kokenut hyvin intiimin rikoksen, joten asiakas tulee kohdella hyvin silkkihansikkain ja hyvin taiten ja sensitiivisesti ja ilman leimaamista jotenkin ottaa se asia puheeksi. Me itse käytetään hyvin usein alussa termiä romanttinen viestittelykaveri. Eli me ei puhuta ensin huijarista tai tekijästä, vaan me puhutaan romanttisesta viestittelykaverista, koska se on todellisuudessa todellisuutta sille kokijalle. Myöskin se avoin ja vastaanottava mieli, ei tuomita, ei syytetä, ei syyllistetä, vaan selvitetään tilannetta, kartoitetaan, onko siellä vaaran merkkejä. Erilaiset tukikysymykset auttaa asiakasta ja myös työntekijää hahmottamaan sitä tilannetta. Ja myös mediassa olleiden kokemusten kautta voi lähestyä, etsiä artikkeleita, joissa ilmiöstä kertoo ja kysyä, että hei, kuulostaako tämä tilanne tutulta? Onko tässä jotain samaa tässä kertomuksessa, mitä sulle on nyt tapahtumassa? Avoimet kysymykset ylipäätään kannattaa, ne tukee sitä asiakkaan puhetta ja mahdollistaa siihen aiheeseen liittymisen ja lisäkysymysten tekemisen. Ja ne antaa myös työntekijälle aina sen mahdollisuuden kuunnella, olla herkällä korvalla, mitä se asiakas oikeasti vastaakaan. Ja aina voi tehdä niitä tarkentavia kysymyksiä. Ja myöskin se psykoedukaation rooli on hirveän tärkeä, se, että sulla on jotain tietoa itsellesi romanssihuijauksista, tai voitte yhdessä käydä tutkimassa sitä meidän verkkosivulta. Se tukee siinä sanottamisessa sitä asiakasta. Hän pystyy ymmärtämään, mitä siellä on todellisuudessa tapahtunut, ja se selventää jotenkin koko sitä tilannetta. Tämmöinen romanssihuijauksen puheeksioton esite on meidän materiaalipankista myöskin ladattavissa. Siihenkin laitetaan tuonne keskusteluun teille suora linkki, josta voitte käydä lataamassa tuon omalle työpöydälle. Ja tässä esitteessä muistutetaan tästä puheeksioton sensitiivisyydestä ja annetaan myös ihan tämmöisiä avoimia kysymyksiä, joiden avulla voit lähteä kohtaamaan asiakasta ja selvittämään tapahtunutta. Esimerkiksi siitä, että tapahtuuko sitä digitaalista vainoa, eli kuinka paljon arkipäivästä se aikaa vie. Onko se elämäntilanne sillä viestittelykaverilla koko ajan kriisissä? Tarviiko hän koko ajan apua? Onko joku hätätilanne, eli se kiireen ja paineen luominen? Onko se vaikuttanut elämäntilanteeseen, unirytmiin, arjen hallintaan, talouteen? Minkälaisia siis ne seuraukset jo tässä vaiheessa on? Onko tämä tekijä luonut sitä syyllisyyden tunnetta? Miten läheiset suhtautuu tähän tilanteeseen, onko heille jotenkin karvat pystyssä vai onko he sitä mieltä, että tämä tilanne on vaan tehnyt hyvää, eli onko siellä eristämistä ja kuinka paljon näitä rahaa, kryptovaluuttaa, lahjakortteja on yhteensä jo lähtenyt tässä vaiheessa. Nämä on ne hyvät kysymykset, joiden kautta lähtee ikään kuin lähestymään. Sen lisäksi, jos olet kiinnostunut perehtymään tähän ilmiöön lisää, niin me ollaan julkaistu Laurea AMK:n kanssa 2 erilaista romanssihuijauksen ABC-verkkokurssia.
eli tietyllä tavalla tämmöisiä niin kuin avoimia ammattikorkeakouluopintoja. Näiden suoritteet tulee suoraan sulle opintopolkuun, eli pystyt myös hyväksi lukemaan esimerkiksi sun täydennysopintoina. Ja näistä toi ilmiön tunnistaminen ja vaikutusten tunnistaminen sisältää moduulit 1 ja 2, eli tämän ilmiön käsittelyn vielä laajemmassa, mitä tänään tehtiin, myöskin ratkaisut, tämän kokijan toipuminen, tekijän kuntouttamisen keinot ja globaalit ratkaisut tähän tilanteeseen. Ja sitten ilmiön tunnistaminen ja puheeksiottokurssi sisältää myös puheeksioton kokonaisuuden tarjoten keinomalleja ja materiaaleja asiakkaan kohtaamiseen ja asiakkaan toipumisen tukemiseen. Tämmöiset niin 30-45-vuotiaat sinkut yleensä on deittisovelluksissa ja siellä voi olla ikään kuin semmoisia erilaisia muutoksia just elämässä ja siellä on niin jotenkin maalaillaan sitä yhteistä tulevaisuutta, kuten yksinhuoltajallista vanhemmuutta tai erotilanteessa oleville kerrotaan, että toisellakin on kokemus siitä erosta. Sitten tuommoinen 40-55-vuotias suurin piirtein avioliitossa oleva, niin heillä sitten taas useimmiten he eivät ole etsineet välttämättä sitä niin kuin todellakaan romanttista seuraa, vaan jotenkin viestittelyn kautta syntyy niitä lämpimämpiäkin tunteita ja usein on semmoisia vuorovaikutuksen haasteita ja ohitettuja tarpeita omassa parisuhteessa ja toi viestittely voidaan kokea hyvinkin terapeuttisena. Ja silloin niin kuin myöskin sitten nämä rahansiirrot usein tapahtuu perustelemalla jotenkin siihen yhteiseen tulevaisuuteen varautumalla. Ja sitten nämä niin kuin tämmöiset 60-82-vuotiaat, niin useimmiten sitten he on kohdanneet sähköpostin tai somien kautta, ja siellä on sitten jotenkin sitä yksinäisyyttä tosi monesti, eli siellä on leskeyttä tai muita läheisiä ihmisiä on menehtynyt ympäriltä, tai avioeroa taustalla. Aikuiset lapset voi olla hyvin etäisiä, ja tietyllä tavalla semmoista voimakasta, jotenkin mitä mä sanoisin, elämän nälkää. Mitä elämä voisi vielä antaa? Mulla on vielä hyviä vuosia edessä. Mitä ihanaa vielä voisi tapahtuakaan? Ja voi olla myös osalla sitten niitä medialukutaidon puutteita tai teknologian kanssa haasteita ylipäätään. Ja tosi monesti näissä tilanteissa se viestittely on hyvin nopeaa ja tiivistä, jolloin se luottamus ja paine ja syyllisyys kokijalle tulee olla tavoitettavissa. Nämä on siis semmoiset tyypilliset nettideittiturvan profiilit, mitä me useimmiten niin kuin kohdataan. Ja vastaa aika paljon myös semmoista kansainvälistä tutkimuskirjallisuutta. Sitten täällä kysytään näistä lahjakorteista, eli miten ne toimii, niissä lähtökohta on se, että ikään kuin tämmöisellä lahjakortin koodilla, kun mä käyn ostamassa R-kioskilta lahjakortin tai muuta, niin riittää, että me toimitaan sen lahjakortin koodin ja sitten tämä tekijä pystyy hyödyntämään sillä tavalla, että hän saa sen koodin ja saa omalle Google-tilillään rahan arvoista hyötyä tai sinne Apple-tilillään rahallista hyötyä. Tämä kiertää kaikki pankkien järjestelmät lähtökohtaisesti ja sitten nämä pystyy ostamaan suoraan näillä tuotteilla verkkokaupoista erilaisia tuotteita, myymään niitä tai myymään eteenpäin ikään kuin sitä verkkokauppaostosmahdollisuutta. Eli suoraa rahaa ei tietyllä tavalla niin kuin liiku, mutta hyvinkin suurta rahallista arvoa voi liikkua. Täällä kommentoidaan sitä, että nämä huijareiden tarinat muuttuu koko ajan, niin ne aina vastaa sitä nykyistä yhteiskunnallista tilaa. Eli on muun muassa tuulivoimalaitoksien työntekijöitä, eikä enää pelkästään amerikkalaisia kenraaleja. Tämä on hyvin totta. Musta tuntuu, että yksi tyypillisimpiä ammatteja tällä hetkellä, mitä romanssihuijauksen tekijä kertoo, niin on tämmöinen uudistuvan energian insinööri. On hyvin tyypillinen, insinöörejä on tosi paljon ja edelleen myös näitä vanhoja tuttuja lääkäreitä, ortopedejä, kirurgeja. Voisi sanoa, että oikeastaan näitä niin tekijöiden profiileja tai niitä valheellisia identiteettejä yhdistää se, että lähtökohtaisesti tämmöisen miehenä esiintyvät profiilit
on usein aika vakavaraisia ja niin kuin tämmöisissä aika hyvissä ammateissa toimivia tyyppejä, joilla voisi olettaa itse asiassa olevan itselläänkin rahaa. Ja ne rahanpyynnöt voi jopa perustua firman kuluihin tai muihin vastaaviin. Mutta silti jotenkin näitä töitä suoritetaan usein maissa, jossa voi olla epävakaa tilanne taloudellisesti tai jotenkin tämmöisissä maissa, joissa niitä kriisitilanteita voi tulla tai jotenkin niin kuin infrastruktuuri on heikkoa, se myös saattaa yhdistää. Ja se on totta, nämä tarinat kehittyy koko ajan. Ja sen takia jotenkin tämmöisessä ennaltaehkäisyssä meidän tuleekin tunnistaa niitä manipulointitekniikoita sen lisäksi, että me tunnistetaan yksittäisiä niin kuin tämmöisiä tekijöitä. Ja sen lisäksi todellakin tekoälyä hyödynnetään vahvasti ja suomalaisten julkisten nimissä tehdään paljon näitä huijauksia. Tätä on muun muassa Anssi Kela ottanut kantaa omasta Instagramissaan ja varoittanut, että hänen nimissään myös näitä huijauksia tehdään. Ja näissä tilanteissa kokijat ovat saattaneet saada jopa ihan aidon oloisia videopuheluita ikään kuin täältä etäiseltä romanttiselta julkisrakkaaltaan johtuen siitä, että tekoäly pystyy luomaan todella hyviä videosuodattimia, äänisuodattimia, varsinkin tuommoisista julkisuuden henkilöistä, joista on paljon sitä pohjamateriaalia käytettävissä. Toivottavasti sä oot tykännyt tästä tietoiskusta ja olet pystynyt saamaan tästä itsellesi jotain uutta käytettävää työelämään. Jos olet kiinnostunut luentodioista, laita mulle sähköpostia osoitteeseen helmi.korhonen@sosped.fi ja saat luentodiat paluupostina. Kiitos sinulle tosi paljon, että olit mukana tässä tietoiskussa. Tiedon lisääntyessä tästä ilmiöstä meillä kaikilla tulee olemaan entistä turvallisempaa tuolla verkossa. Eli toivotan sulle oikein turvallista kevään jatkoa.